Tervetuloa keskiviikon jumppaan, eli tällaiseen pieneen jumppaamaan. Siis tällaiseen viihteelliseen jumppaamaan, jos se aloitettais. Ettei sen enempää niinku höpinöitä ja... Katsotaan sitten minkälainen tulee ja... Ja nauttii kukaan tästä videosta ja näin. Mutta aloitetaan sitten ja näin. Aloitetaan sitten jumppa, eli ensin tällä. Suoraan toinen jalka tänne. Ei näin oikein kunnolla. Suoraan toinen jalka tänne, näin. Sitten tällainen, eli... Ja ylös. Sitten... Tällä ja... Ei helvetti onnistu, ei onnistu. Sit hiukan hypitään. Sit yhden jalan. Sit tällä ja eteenpäin. Ja taas eteenpäin. Ja näin. Sitten olisi taas tää jumppapallo, eli jos kokeilette tätä, ei tarvitse jumppapalloa. Laitetaan ehkä kädet tänne ja sitten jalkoi pitää olla siellä. Tällaiseen kätevään asentoon miettiä sitten. Ja sitten jalkoja noin ja noin ja sitten seuraava. Sitten vaan seuraava. Nyt olisi viimeiseen siis vietävä tasapainolauta. Se ei oikein viimeiskään onnistunut, enkä usko mitenkään vielä onnistuu. Se vaatii vain sitä tasapainoharjoittelua. Ja näin. Pakko niin sanotusti ottaa tukea täältä. Kokeillaan nyt kun he pyörii. Näin just vittu! Tässä oli nyt keskiviikkojumppa tällä kertaa. Toivottavasti nautitte videosta ja nähdään ehkä sitten taas joskus toisen paremmalla jumppavideolla ja tai sitten jollakin muulla videolla. Tähän loppui tällainen, että olen liittynyt, mikä se on, WhatsApp-ryhmään. En tosiaan tiedä millään se lausutaan, mutta johonkin WhatsApp-ryhmään ja mua pyydettiin vaan mainittamaan se videolla ja näin. Mutta ensi videoon. Moi moi!